Tänä vuonna Sisussa matkustellaan Suomea ristiin rastiin, sillä me etsimme Suomen sisukkainta seuraa ihan ympäri Suomen. Tänään ollaan Suomen liikunnan ja urheilun Hämeen alueella, tarkemmin sanoen Tampereella, ja tämän päivän seura, joka on siis ehdokkaana Suomen sisukkaimmaksi seuraksi, on Tampereen Tennisseura. Seura toimii SLUn aluejärjestön Hämeen liikunnan ja urheilun piirissä. HLU muun muassa kanavoi kuvassa näkyvät opetusministeriön tuet alueen kohteille. Nyt kun etsitään Suomen sisukkainta seuraa, kriteereitä ovat muun muassa toiminnan laajuus, jäsenten yhteishenki ja seuran merkitys ympäristölleen. TATSin toiminnanjohtaja Hannu Granroth on hyvä esimerkki seura-aktiivista. No niin, terve Riku. Terve, Hannu Granroth. Terve. Me ollaan nyt sitten täällä Tampereen Tennisseuran tenniskeskuksessa. Mites pitkään sä oot tullut seuratoiminnassa mukaan? Mä tulin tänne vuonna 1979 kesäkuussa. 79, siitä on yli 30 vuotta aikaa. Siitä on, tässä on mennyt äkkiä aikaa. Miten on seura kasvanut siinä aikana? No seura oli semmoinen 350 hengen seura, nyt on 850 henkeä. Ja ehkä kuvaa paremmin meidän toimintaa se, että silloin oli semmoinen 130 000 markkaa meidän budjetti ja nyt se on 750 000 euroa. Se on pikkusen kasvanut. Ja mikä se toimenkuva nyt tällä hetkellä? No mä oon seurassa toiminnanjohtajana, mutta tää on mun toimistopaikka ja työhön kuuluu kaikki. Oikeastaan seuran johtaminen ja kilpailujen järjestäminen, tapahtumien järjestäminen. Mutta kun asustelee täällä työpaikalla ja on tottunut tähän, niin tämä on niin kuin samalla työtä ja harrastusta ja vapaa-aikaa. Nyt ollaan sitten päivä TATSin Rotsassa. Vaikka kyse on tennisseurasta, toiminta kattaa melkein kaikki mailapelit. Ja tenniksen parissahan voi pysyä hyvinkin kypsään ikään asti. Niin kerros vähän, että ketä täällä on nyt tässä vanhempia herrasmiehiä pelaamassa? Tämä on meidän niin sanottu Huru-ukot-ryhmä. Huru-ukot. Siellä on lähestyy osa jo 80 ja kaikki. Ekolan Erkki on juniori tässä, että lähestyy vasta 70. Mites pitkään olet ollut Tampereen Tennisseurassa mukana? Mä aloitin pelaa 49. 56 aloitin tuolla Ylähallilla. 56, niin. Eli siis siitä on nyt 54 vuotta. No sen verran. Eikä yhtään parantunut pelissä. TATS on tennisseurojen välisen SM-liigan hallitseva mestari. Se on myös Hämeen alueen vuoden seura, eli TATS päihitti toiminnallaan vaikkapa Tapparan, Tampereen Pyrinnön tai Tampereen Unitedin. Meillä on valmennuksia noin 600 nuorta koko ajan nytkin. Että yli 250 tuntia me valmennetaan viikossa. Alkuaikoina, kun tuolla Pirkankadulla oltiin, niin ei siellä pääsi vaan tämmöiset isot miehet pelaamaan. Junioreita ei ollut ollenkaan. No kerropas, kuka sankari täällä on pelaamassa? No tässä on toi Vihisen Heikki, joka on innokas pelimies. Ollut meillä vuosikaudet ja pelaa usein Silvennoisen Heikin kanssa, joka on tällä hetkellä valitettavasti matkoilla. Muuten ne olisi molemmat tälläkin hetkellä tuossa kentällä. Ai. Sä oot seuran jäsen kanssa? Olen jo. No, miten kauan sä oot pelannut? Opettajan kanssa varmaan 5-6 vuotta. Okei. Minkä takia tennis? Tää on kuningaslaji. Myöhemmin tässä ohjelmassa tavataan seuran nykyiset ja entiset huiput. Liikkuu jalat hyvin. Silloin selviää myös, miten veli Paloheimon polttarit liittyvät salibändiseura Klassikiin. Aikaisemmin tässä ohjelmassa oltiin tutustumassa täällä Tampereen Tenniskeskuksessa ja Tampereen Tennisseuran toimintaa. Silloin nähtiin ihan ne vanhimmatkin pelaajat, melkein 80, niin kuin itse sanoin, Huru-ukot vauhdissa. Nyt täällä eliittiryhmä alkaa ole vuorossa ja kohta tulee ihan pienimmät juniorit mukaan ja mielenkiintoista nähdä, miltä se näyttää. Etsimme siis Suomen sisukkainta seuraa ja yksi mittari on seuran ja sen jäsenten aktiivisuus. Tampereen Tennisseura on jo vuosia järjestänyt isoa kansainvälistä tennisturnausta keskuksessaan. No niin, veli Paloheimo, sä oot ollut koko ikäs tämän seuran jäsen vai? Joo, kyllä se pitää paikkansa, että vanhempien perintönä tuli se, että Tampereen Tennisseuraa ja aikaisemmin aloitettiin tuolta Kaupissa pelattiin ulkokentillä ja sitten oli tuolla Pirkankadulla oli sisähalli ja siellä pelattiin. Ja 79 tää valmistui, niin täällä TATSi on sitten toiminut. Mikä sun toimenkuva täällä nykyään on? No nyt mun tehtäviin kuuluu tämä halli, että mä oon tämän tenniskeskuksen toimitusjohtajana ollut vähän aikaa ja samalla sitten vähän valmentelen noita, sparrailen noita vähän vanhempia junioreita ja sitten täällä on kesällä
Tampere Open -tennisturnaus tänä vuonna, Aamulehti Tampere Open, niin sen järjestäminen kuuluu vielä siihen pakettiin. Hei, olinkohan ensimmäinen, joka sai tänä vuonna täällä pallon, niin lähdetään nyt kentälle sitten. Kyllähän tennis on sellainen laji, että se pitää, ja täällä Tampereen tennisseura on hyvin aktiivinen ja sisukas. Se on tietysti aina vaikea sanoa, että miksi on kovin sisukas, mutta kun sä oot seurannut tätä päivää, niin sä ymmärrät, että täällä on aika lailla sisua. Niin, ennen on miettinyt vaan, että miten se kämmenlyönti menee. Nyt täytyy jotenkin miettiä, että miten noin valot pysyisi päällä ja koneet toimisi. Mites paljon tää on elämäntapa ja mites paljon tää on ihan bisnestä? No sanotaan, että mullehan, niin kuin mä oon tässä käynyt ilmi tämän päivän aikana, että tämä on mulla täydellinen elämäntapa, että mä niin, asun täällä ja oon täällä ja teen tätä työtä niin kuin, mulla on sekä työ ja vapaa-aika että harrastukset samassa paikassa, että niitä ei voi erotella mitenkään. Ja kyllähän velillä on aika paljon samalla tavalla käynyt, mutta veli sentään ei asu vielä täällä. Mitäs te arvioisitte, kuinka paljon teillä on moikkatuttuja täällä seurassa? Kyllä joka toisen käyttäjä varmaan ainakin tuntee, jos ei enemmänkin. Niitä käy täällä 3-4 tuhatta joka viikko. Salibändiseura Klassikin syntyi juontaa juurensa Tampereen tennisseuraan. 80-luvun lopulla niin silloisista tenniksen kilpapelaajista niin viris tällainen ryhmä, joka halusi pelata salibändiä ja veli Paloheimon polttareissa itse asiassa sitten koko idea syntyi. Sittemmin Klassik on voittanut 9 SM-mitalia, muun muassa 2 naisten kultaa. Meidän Klassikin liigajoukkue pelaa paljon kesäisin tennistä. Meillä on tennismestaruuskisat joukkueessa ja pyritty tuomaan niin kuin toisia lajeja toisiin seuraan. Ja osumaan eteen. No, täällä on loistava toiminta ihan kaiken ikäisillä ja kaiken tasoisilla. Että ihan 3-vuotiaasta alkaen niin voi tulla harrastaa ja aina löytyy oman tasoinen ryhmä. TATS kuuluu Hämeen liikunnan ja urheilun alueelle, jolla toimii noin 800 seuraa. HLU tukee näitä seuroja muun muassa koulutuksin ja apurahoin. Minkälaiseksi näet tämän seuran roolin ihan siinä, että Hämeessä yleensäkään pelataan niin laajalti tennistä? Varmasti iso merkitystä. Heillä on niin kuin monipuolinen toiminta, loistavat olosuhteet täällä. Täällä on paljon kenttiä ja muutenkin uutta ja hyvää olosuhdetarjontaa, että se varmasti niin kuin tarjoaa Suomen talvessa niin hyvät mahdollisuudet pelata ympäri vuoden. Täällähän on tenniksen lisäksi muitakin lajeja, eli salibändi, futsaali, squashi, sulkapallo. Meidän niin kuin organisaatio on aika tämmöinen että yhdessä tekemisen organisaatio, ei meillä ole paljon johtajia eikä pomoja täällä. Vastaa. Hyvä. No kyllähän täällä aika paljon tehdään talkootyötä yhdessä ja sen sellaista ja järjestetään vähän kaikennäköisiä saunailtoja ja muuta oheisohjelmaakin. Että ei ihan pelkkää tennistä ei ole. Kauanko sä oot pelannut tätä tennistä? No ehkä 2 vuotta. Ehkä 2 vuotta. Onko sulla hyviä kavereita? No joo. Ketäs nämä sun kaverit on? No ehkä kaikki mun kavereita. No kaikki sun kavereita? Joo. Täällä on treenikavereita ja että sitten pääsee reenaamaan. Tänne tulee, kato niiden entisten juniorien poikia tulee tänne uudestaan harjoittelee. Johanna, miten pitkään sä oot ollut TATSin jäsen? Jostain 4-vuotiaasta lähtien. 4-vuotiaasta? Joo. Okei, no sä oot ehtinyt vissiin olemaan sitten aika paljon täällä hallilla. Joo, oon ehtinyt kyllä, että on melkein niin kuin toinen koti. Kyllä tää on semmoinen hyvä paineiden purku ja tässä ei voi ajatella mitään muuta kuin tätä hommaa. Entäs noin yhteisöllisesti, tunneeko sä täältä paljon porukkaa? Minkälainen on mä oon saanut peliporukan itselleni kanssa. Opetusministeriön tällekin alueelle luovuttama tuki koostuu Veikkauksen tuotosta. Suomen sisukkaimmaksi seuraksi on siis tällä viikolla ehdolla 100-vuotias Tampereen tennisseura. Miten ylpeä sä oot siitä, että sä oot Tampereen tennisseuran jäsen? Tosi ylpeä totta kai, että Suomen paras seura. Siinä mielessä, että ne junnut, aikuiset ja sitten ihan tuonne veteraaneihin asti, niin kokee tämän niin kuin omana paikkanaan. Ja esimerkiksi kesällä ne on täällä aamusta iltaa, että ne syö täällä pari kertaa ja tulee aamulla pelaa ja lähtee illalla pois. Seuraa Yle Urheilun nettisivuja, jotta voit vaikuttaa Suomen sisukkaimman seuran äänestykseen. TATS on Suomen sisukkain seura.